Hiivaan sinne kuvaruutujen toiselle puolelle. Ihan pieni hetki. Aivan ensimmäisenä tarkista, että tämä varmasti kuuluu täällä omalla kanavalla. Kurkataanpas. Ei ainakaan vielä tullut näkyviin. Nyt tuolla näyttäisi jotain. Niin tarkistetaan, mitä täällä tapahtuu. Noin. Mistäs minä nyt saan täältä tämän? Pieni hetki vaan. Sydämellisesti tervetuloa tämän live-lähetyksen pariin. Minä koitan täältä kurkkailla vielä. No nyt tuli näkyviin. Pienellä viiveellä. Kyllä, joo, ja äänikin kuuluu. Eli sydämellisesti tervetuloa tähän lokakuun kiviennusteen pariin. Ja tosiaan minun nimeni on Reija Lammi ja olen Sydämen saaka -konseptin kehittelijä, tutkija ja luoja. Ja tosiaan tämän kertaisen videon tarkoitus on viedä meidät hieman kuin näihin lokakuun energeettisiin näkymiin. Ja havaitsin tuosta viime kuun videotallenteessa tämmöisen uuden katsontatavan näihin kuukausittaisiin kiviin, jotka tulee esiin, koska nyt tätä dataa alkaa olemaan jo hieman enemmän sieltä 2013 vuodesta saakka, niin on helppo koota yhteen näitä kuukausittaisia teemoja. Ja jos en ole tarpeeksi monesti tuonut sitä esiin, niin täällä YouTube-kanavallani olen tehnyt tämmöisiä soittolistoja näihin erilaisiin kiviin liittyen, ja jokainen kivi on laitettu omaan sarjaansa mukaan ja tämmöiseen omaan soittolistaan mukaan. Ja nyt tähän mennessä olen tehnyt suuren työn ja käynyt merkitsemässä kaikki kuukausiennusteet sieltä 2016 vuodelta lähtien, jotka olen videoinut. Käynyt tarkistamassa jokaisen nuo videon ja merkinnyt ne tälle kivittäin omiin soittolistoihinsa. Eli jos jossain vaiheessa tulee semmoinen tarve, että haluatte tarkistaa jonkin kiven merkityksen, joka jostain syystä haluaa tulla juuri nyt tällä hetkellä omaan elämään mukaan, niin nyt se on helppo tehdä täällä omalla YouTube-kanavallani, niin löydät listauksen erilaisista kivistä, joita on ollut näissä kuukausiennusteissa mukana, niin löydät ne helposti nimittäin tuota soittolistoilta. Ja tähän alkuun voisin vielä, ennen kuin mennään tähän lokakuun teemaan, niin voisin muistuttaa vielä siitä, että jos haluat jossain vaiheessa tässä videon aikana tuoda esiin ajatuksia tai kommentoida tai laittaa kysymyksiä tänne live-chattiin, niin kannattaa lähteä kirjoittamaan noi kommentit ja ajatukset jo hyvissä ajoin, koska tässä on pieni viive tässä live-lähetyksessä minun ja teidän välillä, niin sen vuoksi saattaa olla, että ne teidän kommentit ei kerkeä tulemaan minulle näkyviin siihen mennessäkin, kun rupean sitten lopettelemaan tätä live-lähetystä. Ja tämä live-lähetys on muutenkin tämmöinen hyvä hetki hyödyntää omien ajatusten esiin tuotiin ja kysymyksiin, ja näin voidaan saada sitten hieman myös sitä keskustelua aikaan.
En tiedä, onko kenelläkään muulla tuntunut toi tämä syyskuu, joka ihan viimeisillään meneillään, niin onko kenessäkään muusta tuntunut, että tämän syyskuun aikana on joutunut työstämään valtavan määrän erilaisia tehtäviä. Itsellä tuntuu niin kuin olisin tehnyt viimeisen kuukauden puolentoista aikana ihan valtavan määrän töitä. Melkein voi sanoa, että aivan kuin olisin tehnyt koko vuoden edestä jo kaikenlaisia erilaisia tehtäviä. Ja olen sentään ollut tuota palkkatyöstä lomalla tämän koko syyskuun, eli en voi osaa edes kuvitella, että miten paljon sitä työstöä olisi ollut, jos olisin ollut tässä ohessa vielä tuolla palkkatyössäkin. Mutta nämä kuukaudet ovat edessäpäin ja yritän henkisesti valmistautua tähän kiireiseen ajanjaksoon taas uudelleen. Mutta erityisen paljon on ollut erilaisia tehtäviä ja loppuun saattamisia ja erilaisia pakollisia asioita, jotka ovat olleet aika rajoitettuja ja näin ollen ne on täytynyt olla valmiina tiettyyn päivään mennessä. Ja näin ollen saattaa olla, että sinullakin on ehkä ollut tämmöinen hieman kiireisempi ajanjakso tässä sitten kesän jälkeen. Jos me mennään tähän lokakuun energiaan ja lokakuun energeettisiin näkymiin, niin meillä on tällä hetkellä vastassa jonkinlainen suuri oivallus jostain elämämme osa-alueesta, jota olemme ehkä jonkin aikaa, hetken aikaa jo seuranneet, olleet ehkä tietoisia siitä, saaneet ehkä vuosien mittaan vinkkejä, pieniä etiäisiä siitä, että miten tietyt asiat elämässäsi on ja miten ne vaikuttavat sinun omaan hyvinvointiisi. Pahoittelut. Miten ne vaikuttavat omaan hyvinvointiisi ja mahdollisesti myös ympärilläsi olevien ihmisten hyvinvointiin. Ja niin kuin viime kuussa, niin myös tähän lokakuulle halusin ottaa esiin ne ajankohdat, kun tämä lokakuun kivi on ollut viimeisen kerran meillä oppaana ja tiennäyttäjänä, niin toivon mukaan voitte tehdä niistä sitten ehkä jonkinlaisia oivalluksia myös sitten sinne omaan elämään. Tässä hetkessä kyse on jonkinlaisesta loppuun saattamisesta, ehkä jonkinlaisen pysähtyneisyyden loppuvaiheista. Eli tarkoitan sitä, että monesti saatamme olla elämässämme sellaisissa tilanteissa tai tiloissa, jossa hieman kuin seuraamme, miten asiat kehittyvät eteenpäin ja hieman kuin punnitsemme, että millaisia valintoja meidän olisi hyvä tehdä, jotta me saisimme asiat liikkumaan oikeaan suuntaan. Ja tämä tällainen
oman elämän seuranta ei välttämättä ole aina mitenkään nopeatempoista, vaan asiat rakentuvat meille tapahtumat tapahtumalta. Ja näin ollen joka ikinen kerta, kun pääsemme kohtaamaan jonkin tietynlaisen tunteen uudelleen, ne antavat meille hieman kuin vahvistuksia siitä, mitä on mahdollisesti tulossa tai miten, millaisessa ympäristössä olemme itsemme kanssa juuri tällä hetkellä ja miten se vaikuttaa siihen meidän omaan olotilaan ja omiin mahdollisuuksiin mennä eteenpäin. Tämä on usein pitkä prosessi ja näitä vinkkejä tulee pikkuhiljaa itsellemme, kunnes me olemme saaneet tarvittavan paljon tietoa itsellemme ja me pääsemme kokemaan hieman kuin semmoisen vahvistuksen, että nyt minä ymmärrän, mistä on kyse, nyt minä ymmärrän, millaisen asian äärellä minä olen, ja nyt minulla on hieman selkeämpi näkemys siitä, millaisen askeleen haluan ottaa eteenpäin elämässäni. Ja tulen tuomaan tämän asian muutaman erilaisen esimerkin kautta, mutta aivan ensimmäisenä haluan esitellä teille tämän lokakuun kiven. Ja tässä heti ensimmäisenä sanon, että tämä kivi, jonka esittelen, ei ole siinä muodossa, minkä sen näin mielikuvissani, mutta selvitään sen tuossa sitten samalla, kun esittelen kiven. Mutta halusin tuoda se jo tässä vaiheessa esiin, koska sillä mielikuvan muodolla on merkittävä osa tässä lokakuun yleisteemassa. Ja tuolloin noin vuosi sitten tai vuosi alkuvuodessa, kun tein nämä kuukausittaiset kiviennusteet ja näin jokaiselle kuukaudelle nämä omat kivensä, niin tälle lokakuulle ilmestyi tällainen ihana kultainen sädehtivä pyriittikivi. Ja teemaksi tuli kerätty tieto. Ja tulette kohta ymmärtämään, mitä tämä kerätty tieto tarkoittaa. En kuitenkaan nähnyt sitä pyriittikiveä mielikuvissani tämmöisenä raakapalana, vaan semmoisena täydellisenä neliökuutiona. Kiitos, joo. Pyriittikivet, nämä upeita kiviä välkehdinnältään. Se pyriittin muoto, jonka näin mielikuvissa, oli täydellinen semmoinen neliökuutio. Ja varmasti olette nähneet matkallanne tämmöisiä neliön muotoisia pyriittikiviä. Tämä on semmoinen myös yksi luontainen muoto, millä tavoin pyriittikivi rakentuu luonnossa. Ja monesti kun niitä louhitaan, niin niitä löydetään juurikin semmoisena neliön muotoisina. Ja tosiaan teemana oli kerätty tieto. Ja tämä neljön tai kuution muoto, kun aloin pohtimaan sitä nimenomaan sitä kuution muotoa, niin kävin hieman tuolla netin ihmeellisessä maailmassa muistuttamassa itseäni, että mitä tämä kuutio itsellään symbolisoi. Ja sain hieman kuin vahvistusta sille,
mitä olin jo tuomassa esiin. Eli kuutio edustaa meille hieman kuin tällaista kolminaisuutta, eli fyysisen, henkisen ja tilan yhteen tulemista. Ja voisi sanoa, että tilana voisi toimia joko tämä maapallo, jossa elämme ihmisinä, tai pienemmässä mittakaavassa se meidän oma lähiympäristö ja se kulttuuri, jossa juuri nyt tällä hetkellä elämme. Ja näin ollen voidaan sanoa, että tämä ajatus tästä kolmen erilaisen elementin vahvemmasta yhteen tulemisesta tai lopullisesta rakentumisesta juuri tässä hetkessä sen asian tiimoilta, joka on ollut ehkä hetken aikaa jo läsnä elämässämme ja joka jollain tavoin on tulossa nyt päätökseen, niin voidaan sanoa, että se meidän ihmistietoisuus, tämä fyysinen olemuksemme, tämä kehossa oleminen, joka mahdollistaa meidän tehdä ratkaisuja ja päätöksiä ja tällä tavoin ohjata omaa elämäämme eteenpäin, kun se yhdistyy sen laajemman tietoisuuden kanssa, joka auttaa meitä näkemään asioita laajemmassa mittakaavassa. Ja se tapahtuu tässä meidän omassa fyysisessä ympäristössä, jossa meille on annettu ratkaistavaksi erilaisia elämäntehtäviä. Niin voidaan sanoa, että näiden kolmen eri elementin rakentuessa juuri nyt tässä hetkessä lopulliseen muotoonsa sen yhden tietyn, tai voi olla muutamankin asian, mutta yleensä puhutaan yhdestä vahvemmasta teemasta, jota olemme ehkä miettineet jo tovin, että mitä me sille tekisimme omassa elämässämme. Niin tämä ajanjakso on tullut nyt päätökseen ja meille avautuu selkeys siitä, että millaisia tekoja ja millaisia valintoja meidän olisi hyvä tehdä tässä hetkessä, että pääsisimme eteenpäin. Niin sanotusti tietynlainen liikkumattomuuden tila tulee päätökseen ja saamme oivalluksia tämänhetkisestä tilanteestamme. Tähän liittyen haluan ottaa esiin tällaisen käsityksen tuolta kehityspsykologian puolelta, eli puhutaan tämmöisistä elämän erilaisista aikajaksoista, ja siellä puhutaan tällaisesta kyllääntymisestä, ja olen varmaan ottanut tämän asian aikaisemminkin esiin. Mutta hyvä esimerkki tästä kyllääntymisestä on se, että jos ajatellaan vaikka veteen joutunutta puun runkoa, niin menee tovi aikaa, kun se puun runko imee itseensä kaiken sen vesimäärän, mitä sen puun ympärillä on. Voidaan sanoa, että sillä puulla ei ole muutakaan mahdollisuutta, koska se on niin huokoinen. Se imee itseensä sitä ympärillään olevaa nestettä. Ja puu ammentaa itseensä täyteen nestettä niin kauan, kunnes se kyllääntyy täysin, eli
se imee itseensä kaiken sen veden, minkä se pystyy mahduttamaan itseensä. Ja sen jälkeen mikään mahdollinen vesimäärä ei enää pääse sisään tuohon puuhun, koska kaikki mahdolliset sen huokoset on jo täynnä vettä. Siellä kehityspsykologian puolella tätä selitetään sillä tavoin, että meidän elämässä on tietynlaisia elämänjaksoja, jolloin me työskentelemme tietynlaisten aiheiden parissa. Ja sitten kun me olemme oppineet kaiken mahdollisen tuosta nimenomaisesta asiasta, niin meille tulee tilanne, kun me oivallamme, että me emme voi enää oppia tästä tilanteesta enempää. Tämä tilanne ei voi kehittyä enää eteenpäin. Olen oppinut jo kaiken siitä. Ja tästä tulee meille henkilökohtaisesti sellainen tietynlainen kyllääntymisen tunne. En puhu kyllästymisestä, vaan kyllääntymisen. Eli me olemme saaneet jo kaiken mahdollisen tiedon tästä asiasta. Ja lopullinen oivallus tulee siitä, kun ymmärrämme, että tämä tilanne ei voi näin itsellään enää mennä eteenpäin. Minä en enää pysty oppimaan tästä asiasta mitään. Ja tämän vuoksi, tämän oivalluksen saattelemana niin sanotusti, meidän on helppo ottaa askel eteenpäin jotain uutta mahdollista oppikoulua kohden. Ja psykologiassa tämä menee ihan normaalisti tämmöisiä ikäjaksoina, eli lapsuutta tapahtuu tietyn aikaa, sitä nuoruutta tapahtuu tietyn aikaa, sitä aikuisuutta tapahtuu tietyn aikaa, sitä vanhuutta tapahtuu tietyn aikaa. Eli se, että me emme voi ikuisesti pysyä siinä samassa liikkumattomassa tilassa, vaan elämä hieman kuin pakottaa meidät eteenpäin sillä kyllääntymisellä automaattisesti, kun me huomaamme, että nyt me emme enää pysty oppimaan emmekä kehittymään eteenpäin juuri tässä tilanteessa, niin se antaa meille semmoisen sisäisen sysäyksen eteenpäin niin, että me voisimme astua seuraavan kuution ja neljön sisään, jossa alkaa taas aivan uudenlainen oppikoulu. Joo. Ja tällä tarkoitan tätä lokakuun teemaa, joka tuli jo minulle silloin alkuvuodesta, tämä kerätty tieto. Eli me olemme nyt tässä hetkessä saaneet kaiken mahdollisen tarvittavan tiedon siitä asiasta, jota olemme pohtineet ja jota olemme miettineet ja jota olemme arponeet ja mahdollisesti hieman kuin testanneet, että miten tässä kävisi, jos minä ottaisin askeleen eteenpäin. Ja näin ollen tämä lokakuu antaa meille hieman kuin tällaisen vahvistuksen siitä, että meillä on jo olemassa kaikki tarvittava tieto seuraavaan liikkeeseen. Ja pyriitti itsellään antaa meille sen varmuuden. Puhun pyriitistä aina sydänvalona, joka kasvaa sisältämme ulospäin.
ja nimenomaan tämän kerätyn tiedon ja kasvavan viisauden myötä. Eli jokainen oivallus, jokainen kokemus, josta saamme lisää tietoa, lisää niitä kultahippusia sinne meidän sydämeemme, ja mitä enemmän se meidän sydänvalo kasvaa, niin sitä selkeämmältä elämä edessämme ja ympärillämme näyttää. Ja näin ollen meidän on helppo ottaa niitä seuraavia askeleita, koska meidän ei tarvitse enää epäröidä. Me saamme niistä meidän tiedoista ja kokemuksista jo tarvittavan vahvuuden sille, että nyt on hyvä hetki kokeilla jotain muuta tai ottaa se askel seuraavaan suuntaan. Ja halusin ottaa tähän nyt esiin ne ajankohdat, jolloin pyritti on ollut meillä matkassamme aiemmin, miten se sanotaan, silloin kun pyritti on ollut meillä matkassa aiemmin, ja toivon mukaan nämä ajankohdat antavat teille lisää tämmöisiä oivalluksia mahdollisesti siitä, millaisia asioita te olette käsitelleet omassa elämässänne näinä ajanjaksoina. Ja toivon mukaan siitä ehkä saatte lisää oivalluksia sitten, että mitä tämänhetkinen pyriitti tässä lokakuussa, mitä tämän ajanjakso niin sanotusti heijastaa omaan elämäänne. Millaisia vinkkejä. Ja ensimmäisen kerran pyriitti, miten tämä tulee, tämä on vähän näinpä. Ensimmäisen kerran pyriitti on ollut meillä matkassa syyskuussa 2017. Ja tämä on jännä, miten nämä yleensä menee tämmöisissä kahden vuoden sykleissä tai niin sanotusti tasavertaisissa sykleissä eteenpäin. Ja seuraavan kerran tuon syyskuun jälkeen pyriitti on ollut meillä matkassamme kesäkuussa 2019. Sitten taas parin vuoden päästä kesäkuussa 2022 ja nyt lokakuussa 2024. Omalla kohdallani nämä ajanjaksot ovat olleet suuria irtipäästöjä, suuria joko irrottautumisia tai ihan konkreettisia askeleita eteenpäin. Eli mielentasolla irrottautumisia tai konkreettisia askeleita eteenpäin. Ja varsinkin täällä nämä 2017 ja 2019 vuoden tapahtumat ovat olleet semmoisia rakkaudella irtipäästämisiä myös toki täällä, mutta nämä on ollut ehkä vielä semmoisia isompia elämää mullistavia asioita. Ensimmäinen ajanjakso on ollut tämmöinen henkisellä tasolla irtipäästäminen, mielentasolla irtipäästäminen, ja kesäkuu 2019 oli ihan konkreettinen irtipäästäminen, seuraavan askeleen ottaminen omassa elämässä. Tähän liittyy oman parisuhteen, pitkäaikaisen parisuhteen päättyminen ja omilleen muutto. Tämä kesäkuu 2022 omassa elämässäni oli myös tällainen
niin sanotusti mielen tason irtipäästäminen. Tämä kesä oli todella haastava kesä työrintamalla. Jo välillä mietin, että miten ihmeessä näistä työpaineista pystyy selviytymään hengissä. Työpaine tuolla hetkellä oli ihan valtava. Ja se ehkä se rakennelma, mikä tuolloin siellä työelämässä oli, ja sen rakennelman toimimattomuus sai minut oivaltamaan, että tämä työympäristö ei ole enää minulle terveellinen. Ja näin ollen pikkuhiljaa sitten siellä mielen tasolla tein päätöksiä ja nyt olen täällä Rovaniemellä näiden tämän ajatusprosessin myötä, eli päätin lähteä kouluttautumaan vielä uudelleen ja katsomaan niitä mahdollisuuksia, mitä mahdollisesti voisin oman elämäni aikana tehdä vielä muutakin kuin sitä työtä, mitä olin tähän saakka tehnyt. Tämä lokakuu, tämän tiedostain, kaiken tämän syklin nyt tiedostain, itseäni vähän jännittää tämä lokakuu ja se, miten tämä tulee heijastumaan nyt sitten omassa elämässäni esiin. Tiedän, että tästä loppusyksystä tai loppuvuodesta tulee todella kiireinen niin koulumaailmassa kuin myös tuolla työmaailmassa. Ja jään hieman kuin avoimin mielin pohtimaan, että millaisia asioita tulen saamaan päätökseen sitten tässä lokakuun aikana, tai millaisia vahvistuksia ehkä sinne mieleen ja sydämen tasolle. Ja tässä oli vielä esimerkkinä tämä kuutio, josta puhuin. Eli tämä kuutio sen lisäksi, että siihen liittyy tämä kolmen erilaisen tahon yhteen tuleminen, niin se edustaa myös ajatusta siitä, että kaikki tuon kuution seinämät on täysin samankokoisia ja miten ikinä päin tuota kuutiota me pyörittelemmekään tai mistä suunnasta me sitä katsommekaan, niin se näyttää samalta. Ja tämä tarkoittaa selkeästi sitä, että hyvin monesti arkielämässä siinä oman elämämme tuoksinnassa monesti, kun meille tulee omaan tietoisuuteemme tämmöisiä häiriötekijöitä, joita emme jostain syystä halua tai kerkeä tai pysty juuri tuossa hetkessä käsittelemään, niin meidän mieli koittaa etsiä oikeutuksia näille tapahtumille. Meidän mieli haluaisi pysyä siinä samassa harmonisessa tilassa, jossa olemme olleet, vaikkakin se saattaisi olla meille epäsuotuisa tilanne. Mutta nyt tavallaan, mitä lokakuu yrittää meille tuoda esiin, on se, että vaikka me kuinka yrittäisimme selittää asioita ja katsella niitä eri kulmasta, niin tuo tilanne
näyttäytyy kaikista eri kulmista ihan täysin samanlaiselta. Meille ei niin sanotusti löydy enää niitä syitä, miksi me haluaisimme pysyä tuossa tilassa tai tuossa tilanteessa, jossa olemme oman elämämme kanssa. Ja näin ollen voidaan puhua siitä juurikin, että me olemme saaneet tässä hetkessä nyt tarpeeksi tietoa siitä asiasta, jota olemme ehkä hieman jo pitempäänkin tiedostaneet, mutta jota emme jostain syystä ole vielä ottaneet käsittelyyn tai lähteneet tekemään mitään perustavanlaatuisia päätöksiä tämän tilanteen eteenpäin viemiseksi tai purkamiseksi tai lopettamiseksi tai mikä ikinä se onkaan se tilanne, mikä omassa elämässä saattaa olla. Ja haluan muistuttaa vielä, että koska meillä jokaisella on hieman omanlaiset elämänpolut, niin saattaa olla, että nämä kuukaudet eivät välttämättä mene ihan kohdilleen, vaan siellä voi olla hieman liukumaa, niin omalla kohdalla voi hieman kuin pohtia näitä vuosia, että onko näillä vuosilla jotain merkitystä omaan elämään, olenko mahdollisesti tehnyt juuri näinä vuosina jotain isoja päätöksiä, isoja oivalluksia, isoja lopetuksia, uusia mullistuksia, miten ikinä se on mahdollisesti se kyllääntyminen ja siitä johtuva seuraava askel, miten ikinä se onkaan sitten toteutunut siellä omassa elämässäsi. Eli tässä kuussa, lokakuussa, kyse on totuuden näkemisestä ilman minkäänlaisia filttereitä, erilaisten ympärillämme olevien asioiden ymmärtämistä niin konkreettisilla tasoilla, että me emme voi enää sulkea niiltä asioilta silmiämme. Ja toisaalta meille tulee se tietynlainen kyllääntymisen efekti, eli me tulemme tietoiseksi siitä, että nyt me olemme saaneet kaiken tarvittavan tiedon tästä asiasta, emmekä me voi enää oppia tässä yhtälössä enempää. Ja toisin sanoen me tiedostamme, että tämän hetkinen yhtälö ei vie minun omaa kehitystä enää eteenpäin. Ja se voi samalla, koska me pidämme kiinni siitä tilanteesta, niin se voi samalla pitää myös muita osallisia niin sanotusti siinä paikallaan olevassa tilanteessa. Joo, tässä oli varmaan nämä tärkeimmät viestit tähän kuuhun. Se pyriitin, muistakaa, tämmöisen kuution muotoinen, valitettavasti minulta itseltä ei löydy semmoista kuution muotoa. Mahdollisesti täytyy seuraavien kivikauppojen tullessa vastaan pohtia tätä kuution muotoa ja sen hankintaa, koska se symboliikka on niin selkeä. Niin tämä pyriitti itsellään vahvistaa nyt sitä meidän omaa sisäistä valoamme. Ja jos haluatte, niin kuin tuossa alussa puhuin näistä
soittolistoista, niin nämä kolme muuta pyriittivideoa löytyy myös sieltä pyriitin soitto pyriittikivelle merkityltä soittolistalta. Ja halutessa voi käydä kuuntelemassa nuo videot ja samalla pohtia sinä vuonna, kun mille toi tietty video on, niin löytyykö sieltä videolta jotain vinkkejä sen vuoden tapahtumille siellä omassa elämässäsi. Ja näin ollen voit ehkä päästä hieman kuin jyvälle siitä, että mitä tämä lokakuu yrittää tällä hetkellä tuoda meille esiin. Joo, tässä oli varmaan nämä tärkeimmät asiat, eli se pyriitin ihana sydämen selkeys, sydämen voima, sen oman sisäisen tietoisuuden laajentuminen niin, että meidän on helppo tehdä selkeitä valintoja. Tähän liittyy myös se tietynlainen kyllääntyminen, eli se, että me olemme saavuttaneet jostain asiasta nyt kaikki mahdolliset tiedot, mitä on saavutettavissa, ja me jollain tasolla ymmärrämme, että me emme voi enää kehittyä tässä yhtälössä eteenpäin. Ja näin ollen edessämme saattaa olla sitten tärkeitä päätöksiä. Jälleen kerran muistutan, että juuri tämä kuukausi ei välttämättä ole se irtioton aika, vaan tuon näitä viestejä esiin aina siitä näkökulmasta, että meitä halutaan muistuttaa näistä asioista ja antaa meille vinkkejä niistä hetkistä, missä me olemme itsemme kanssa juuri tällä hetkellä, jotta me voimme sitten mahdollisesti tulevaisuudessa ottaa rohkeammin askeleita eteenpäin, jos se ei ole juuri tällä hetkellä ajankohtaista. Joo, tässä nämä varmaan nämä tärkeimmät. Ja halutessa tosiaan voitte käydä katsomassa ne edelliset videot, jos sieltä vaikka löytyisi jotain vinkkejä siihen teidän omaan elämäntilanteeseen tai niihin tapahtumiin, joita on tapahtunut silloin 2017 vuonna, 2019 vuonna tai 2022 vuonna ja niistä mahdollisesti sitten oivaltain, mitä lokakuu haluaa meille tällä hetkellä kertoa. Joo, tässä oli lokakuun viestit teille. Ja tähän loppuun voisin mainita vielä täällä Rovaniemellä tai lähistöllä asustaville, että tulen pitämään 30.10. pienen maalausillan tuolla ravintola Fransen Seriissä, ja tästä pääsee löytämään ilmoituksen tuolta raflaamo.fi-sivuilta, sieltä kun hakee Rovaniemen Fransen Seriin. Ja jos siitä on jo linkki olemassa, niin voin laittaa sen sitten ehkä tähän videon alle myös nähtäville. Niin voitte halutessa ilmoittautua mukaan, jos haluatte päästä sitten minun ohjaamaan tämmöiseen taideiltamaan. Teemana tulee olemaan Halloween ja mukana on myös sitten ravintolan valitut viinit, jos haluaa sitten tämmöisen viinilasillisen siinä maalauksen ohessa nauttia. Kiitos, kiitos suuresti läsnäolosta. Ihanaa, kun jaksoitte kuunnella. Ja ehditkö kerrata kuution symboliikan? Ai vielä kerran. Joo, eli siis tämä kuutio
edusti tämän fyysisen olemuksemme, oman laajemman tietoisuutemme ja tämän tilan yhdistymistä. Ja sanoin, että tilana voidaan ajatella joko maapalloa isossa mittakaavassa tai sitä omaa lähiympäristöämme. Ja nämä kolme elementtiä nyt kun yhdistyy, se meidän fyysinen keho, joka auttaa meitä tekemään niitä konkreettisia siirtoja, kun se yhdistyy sen meidän laajemman tietoisuuden kanssa, joka antaa meille sen valtavan selkeyden, niin se auttaa meitä toimimaan nyt juuri tässä tilassa, jonka olemme itsellemme luoneet, ja auttaa meitä mahdollisesti sitten siirtymään eteenpäin seuraavaan oppimisympäristöön, jossa voimme sitten oppia uudenlaisia asioita. Tämä kuutio edustaa ajatusta siitä, että jonkinlainen liikkumaton tila on nyt tulossa loppuun ja me olemme saamassa oivalluksen siitä, että tässä hetkessä, näissä asetelmissa me emme pysty kehittymään enää enempää eteenpäin, vaan jotta pystyisimme kasvaa, niin meidän on otettava askel sen kuution ulkopuolelle. Joo, toivon mukaan tämä selkeytti hieman. Ja tosiaan tämä video tulee huomenissa tuonne YouTubeen sitten muidenkin nähtäville. Ja katson, jos löydän tämän viinimaalausillan mainoksen jo tuolta Raflaamon puolelta, niin voin sen sitten linkittää myös halutessa tähän videon alle. Jos jotkut täällä lähettyvillä haluavat osallistua tähän Halloween aiheiseen iltamaan mukaan. Joo, kiitos. Alku jäi kuulematta. Ei mitään hätää. Sitten kun pääset uudelleen videon pariin, niin saat paremman selkeyden tästä koko ajatuksesta. Mutta en halua pidetellä teitä nyt enää pidempään tässä videon äärellä. Toivon mukaan pystyin antamaan vahvistuksia ehkä omille tämänhetkisille tilanteillenne ja ehkä jopa antamaan vahvistuksia niille aiemmille tapahtumille, mitä olette ehkä käyneet läpi. Ja tulen kyllä ottamaan tämän tavaksi nyt tämän kivien tarkastamisen sieltä aiemmilta ajoilta, koska ainakin omaan elämään verrattuna ne antavat aika isojakin oivalluksia niistä tietynlaisista teemoista, joissa olen ollut juuri sitten tuon kiven esiintulon aikana. Niin toivon mukaan tämä antaa teille jonkinlaisia uusia vinkkejä myös sinne teidän omaan elämään. Mutta näillä lokakuun viesteillä ja terveisillä haluan toivottaa teille hyvin oivaltavaa lokakuuta. Toivon jokaiselle tätä sädehtivää pyriitin voimaa sinne teidän sydämiinne. Älkää arastelko sen valon laajentumista ja sen tietoisuuden kasaantumista, koska se ainoastaan tuo vaan lisää selkeyttä omaan elämäänne. Ja näin ollen oivaltamalla erilaisia asioita ja ottamalla niitä askeleita eteenpäin, saatatte vapauttaa itsenne jumissa olevista tilanteista, mutta sen myötä, sen oman askelen eteenpäin otettavan askeleen myötä, saatat myös vapauttaa ympärilläsi olevia energioita myös oppimaan omia asioita. Joo, tähän on varmaan hyvä päättää tällä kertaa. Kiitos suuresti, että olitte matkassa. Kiitos ihanista kommenteista.
ja palataan viimeistään marraskuussa sitten jälleen näiden aiheiden äärelle. Olemme menossa hyvää vauhtia tämän meidän oman kehityksemme kanssa eteenpäin. Ja jotenkin tuntuu, että nämä teemat vaan niin kuin kasvaa ja kasvaa loppuvuoteen mennessä, mutta niistä enempää sitten enemmän sitten seuraavalla kerralla. Aivan ihanaa illan jatkoa kaikille ja aivan ihanaa lokakuun jatkoa ja nähdään taas seuraavan videon parissa. Moikka!